työkalujen arvosta heti alussa. Juhalle arvottiin. Tähän tää kasattiin. Juhalle arvottiin jäätävä kanki. Kauhea kanki. Heti näin aamusta. Rakennetaan työkalut, et pystyy tekemään. Niin. Tää oli ihan toimiva, mutta sen vuosi öljyä, kun jäkis possu. Niin. Tää nyt on sormautettu, toi vähän hiottu tätä akselia ja uudet tiivisteet. Vielä keksii, miten tää laitettiin kasaan. Ei kyllä mitään muistikuvaa. Aida sitä. Miks mun kannalta oli käytämään lisää öljyä ihan? Pidä sitä kameraa suorassa. Kivempi edin. Mä oon paremmin kuvaa kuin mitä. Joo. Tämähän onnistuu. Eikä vuoda enää vilkoilla. Tää oli autoreisingistä tää. Tässä varmaan pikkuhiljaa rupee saamaan noin kuivasumpun lopukkaamat toi säiliö ja tota säiliö. Eikö siihen kuulu jotain kannakkeita kanssa? Kannakkeet. Joo. Sitten tuli Finjektorilta hirveä kasa kaiken näköisiä liittimiä näihin. Haen 12. Kauhea kasa liittimiä. Tässä on aika paljon ylimääräistä, kun ei taas tiedä miten noin tulee, niin saadaan tehtyä, että loput palautuu sitten. Kato mikä täällä on. Joo, mä napsin verkkokaupasta meille. Näillä oli verkkokaupassa se jakari näihin AN-liittimiin, semmoinen alumiininen jakari. Ihan saakelin kätevä. En mä aikaisemmin tajunnut, että se on joku muukin pumppi. Se on ton liittimen mallinen, niin se pysyy siinä, vaikka ei pitäisi kiinni ollenkaan. Niin se on ihan saakelin kätevä näiden kanssa värkät. Tässä on tosiaan muovia, saa suoraan tuohon penkkiin. Viilapenkkiin kiinni. Täällä on vähän joka koko. AN6. Nää on aika myrkyjä nää. Joo, aletaan rakentaa. Tänne se pitäisi tulla. Tässä Niko teki jo yhden tämmösen putken. Tarkoitus saada se tänne eteen kiinni jotenkin silleen, että se on suojassa. Joo. Halo! Tiedätkö sä, millä mä eritän tästä? En välttämättä halua tietää. Tulee taas joku hyvä läppä. Mitä se oli silmällä sinne päin? Ehkä. Tää tehtiin vaan osa siellä 180 alkuperäinen. Toivotaan oli, että tehdään vaan kaksi ja hitsataan keskeltä yhtä. Se poistuu. Niin onks nyt hyvä, että kysyä minkälaista musiikkia sä kuuntelit? Ah, kaikki ruokainen, mutta vähän vaihellaan aina. Ootko muuten kattonut ehkä yle ylimikeikkoja? En oo kattonut. Koska lähellä. Täällä on tämmönen pieni yölintupervesi jokin tässä. Pieni. Niin. Kyllä sillä saa taitettua 180. Niin nyt sä saat taitettua. Taitaa vaan. Niin joo. Pykälä tuli tuohon, piti vähän siistiä sitä. Niin. Tämmösiä 3D-juttuja on tulostettu kans.
innostunut liikaa tuosta 3D-tulostuksesta, niin tämmöisiä kaikkia helpottavia asioita. Tää on siis kypäräteline. Tulee turvakaareen. Ja tässä on testailtu ja idea on nyt, näitä on vähän kyselty, niin laitan varmaan Finjectorin kauppaa muutamana eri värinäkin näitä myyntiin. Niin saa kiinni. Täällä näkyy täällä autossakin jo. Se on vaan tollain. Tollain tulee niitä parilla tuosta kiinni. Jos haluaa, niin se pystyy vääntämään tonne pois tieltä. Mut siihen saa kypärän tai vaikka ratin roikkumaan. Se on kätsy. Enää on tälleen sovitteella, että se pysyy tuossa kiinni. Näppäriä. Tää on kätevä tommonen tulos. Mitä täällä tapahtuu? Kuka saa? Pyörälaakeri vaihtoi. Mä oon Tatu. Joo. Ensimmäistä kertaa täällä. Joo. Hieno ruohonleikkuri sulla. Oli. Oli kätevä poika, ettei kuljettaa ruohonleikkuri. Jos kiinnostaa, mitä on kuivasumppupöntössä, niin seuraavaksi siellä on kiertokangen pätkiä ja laakeri. Seuraavaksi kerran, kun se on vattu. Tääkin on tehty epäkeskellä, samalla kuin mä tein sen. Kyllä sä oot niin edellä aikaa. Mitä jengit on jäljissä? Lävistettiin. Niin. Tärpe kiusaa. Tää on se sen päällä ja se kansi kai näkyy yhteen päin. Eikä! Mä haluat kanta pystyy kääntää. Eihän sitä pysty kääntää. Ja heti pitää muokata. Kallis ja kotipaska. Niin. Oliko se nyt silleen, että toi olisi toiseen kulma toi? Sorry. Tää ei pysty kääntää muuten tätä pönttöä. Mä haluan tän lähdön tolle puolelle, enkä tälle puolelle. Ei oo sitten minkään renkaan tiellä. Joo, suoraan. Suora taakse. Suoraan taakse. Hei. Heti muokata. 90 on liikaa. Olisiko siitä välistä jotain? Ei. Kyllä se tästä saa. Siinä on tätä letkua vähän. Saku. No. Mitä sä teet sille? Etuvalla. Kokeillaan näillä, kun aika meillä on lasikuitu suoja tossa, kun tulee niin ristiriitaisia sääntöjä eri tyypeiltä ja Euroopassa ja Suomessa. No, riittäisi, että olisi valot. Meillä oli ledipaari täällä, sit valitettiin jossain välissä, että kun se on väärässä paikkaa. Ja pitäisi olla orkkisvalo, tai siis valo, ei ole väliä mikä valo, mutta orkkis paikalla. Silloin se ainakin menee oikein. Niin yhdessä vaiheessa meillä oli täällä sitten viime vuonna, meillä oli valo tässä näin, pieni ledi. Ja no silloin meillä puuttui nuo suojat, ne jäi tekemättä, vaan piti tehdä reikä sitten siihen suojaan, mutta mitä ikinä tehty. Me tehdään edelleen silleen, että täällä on
täällä on valo takana ja sitten tää tulee nää pelkkä kuori siihen, että siitä tulee ehkä makea. Näkyy. Enää varmaan kestää vähän se, ne lentääkin, kun tää on muovia. Ja siis kun ne lentää, ei että jos ne lentää. Systeemisiin puuttuu. Siellä ei oikein ole semmoista paikkaa, mihin sen puuttaisi, kun tänne ei viitsisi tehdä korjaa millään. Joo. Sitten mun tuli sellainen mieleen, että jos sä saisit hitsautettua tai hitsattua tuohon pakopesään korvan. Ja siitä saisi otettua sitten vaikka tänne ylös. Mm. Siltä vaan, että jos siinä on jotain kumia vähän välissä. Sitten semmoinen, että se pääsee pikkuisen. Tarvitaan tää joku kannakkeen? Siinä on, joo. Se olisi idea, että siitä lähtisi sitten, kun siinä, se on kuitenkin sitten tossa. Joo. No toisaalta tää rakenne on kyllä aika kantava sitten taas, että täällä on tuki lähtee näin päin ja toinen näin päin. Ei siinä oikeastaan ole tämä suunta. Painaa se korttuuden jotain, eli se tulee täyssyönsä. Niin. Ja se vaan ratkeamista. Joo, hieno. Paskaks vaan. Siinä olisi antislaagi vaikka. Ja se pakari menee nyt kokonaan tällä puolella. Joo. Jää vielä vähän maalaa. Jäi. Tää tulee nyt sitten. Siis omaa painoa vähän. Mitä omalla vaan? Ei paina paljon. Ei, kyllä toi toinen. Yllätäksä? No mä en joutu varmistaa. Kiva kun on nostot. Niin. Se on nyt sillä korkealla, että ihmiset mahtuu työskentelemään. Joo. Tehän on tehty tarkinta. Kumi. Ja toinen on tuolla. Se tulee tuon samaan alle. Joo. On hyvä. Parempi kuin mun teki. Miten toi pöntöön kiinni takana? Siinä on... Siellä on Tulee näitten puttia. Ai niin, siis sama, missä on tuo törmäysrata. Joo. Okei. Okay. No joo, sitten vielä riuusia tehdä on. Niin sama. Kyllä. Joo, mutta se oli nähdä reunimmassa. Sä näet kyllä sit, kun sä hollaat sitä paikalle. Joo. Nyt se sitten ei mitään. Tää voi tänä vuonna olla niinku oikeesti ajoissa valmista. Härmi. Aika harvinaista yleensä. Onko sitä puhuttu, kun ne sähköt on ehkä iso muista puhuttu? Joo. No 5 kuukauttahan sitä on rakennettu kivasti. Kun ottaa huomioon, että se meni ajamalla ihan sisään toi auto. Sekin on hyvä. Tehdä kansa siihen ja jäykistää se. No toi on juuri järeämpää toi putki. Joo. Kuinka paljon tuommoinen vaikuttaa sitten esimerkiksi heräämiseen? No periaatteessa se vaikuttaa, mutta toisaalta jos ajattelet, että sieltä se ensimmäinen työtahti ei riitä herättämään sitä, niin seuraava varmaan sitten riittää. Jos se viive on yksi sadastuhannesosa sekuntia, okay. Koska se pulssi sen herättää tässä tapauksessa, että sehän matka on sama. Joo.
Ja vaparina sitä täytyy herätä ensiksi, jotta se alkaa tuottaa savua sinne ahtimelle. Joo, paukean rätinä on tärkeä, se on osa sitä viihdettä. Onhan sekin, joo. Se oli oikeasti kreipahis viime vuonna, niin Jussi veti just, olikohan se lajittelu vai harjoituksia, en mä muista. Mun kumminkin, että kuulin, että sä oot ajamassa siinä, niin kun se menee sinne pitkään takanurkkaan, kun se pitkä moottorijarru vetää, niin siellä on oikeasti nyti se. Porukat tuli meidän pilttuun ikääntyy. God damn! Siinä on vielä, kun mitä korkeammalta sä päästät sen niin kaasusta auki, niin se kovempaa se paukattaa. No, ja kun se oli, ja koko se oli kuitenkin niin kuin pitkä mutka. Ja niin, ja siellä oli, kun se oli vielä niin kuin todella, todella kovaa, tultiin sinne. Sitten oli avoin tila, kun koko saamarin laakso oli budum. Nyt ei välttämättä tule enää sitä paukahdusta, se vaan rupeaa rätisee. Ai toi jota VS. Ompelukoi. Sen tyyppi. Semmonenhan Mikallakin on vähän.